lähtee keihästä. Ja nyt lähtee liikkeelle. Yksi taka-askel. Markko tulee viivalle. Vauhti on lähes puolet lyhyesti. Nyt nousee Venäjälle. Menee pitkälle. Ja meni kilpailussa. Meni aika pitkälle. Eka kosketus sähkökitaraan. Ja mä oon sen verran pieni, että mä en ehkä osannut edes silleen, että sähkökitara oli enemmänkin vaan, että se on sähkökitara. Et sit jotenkin myöhemmin mä aloin niinku tajua, että niin joo, että tämmönen Stratocasteri on tän näköinen ja se soundaa tältä ja Les Paul on tän näköinen ja varmaan niinku Slash oli niitä ekoimista, niinku mä olin jotenkin, toi Les Paul on niinku aika makee ja mä sit tennismailalla peili edes kuvittelin olevani Slashit, mä olin joku vähän yli 10 ja sit kun mä pääsin kokeilemaan Les Paulia, mä muistan ennen kuin mä olin päässyt kokeilemaan, mä kelasin, että toivottavasti mä dikkaan siitä kitarasta, kun se on niin mageen näköinen. Ja sit sehän istui hanskaan, kun mä olin hyvin tyytyväinen. Kyllä siinä vähän pitää, tiedätkö, kutista tuolla kolkusissa. Et onhan se kuitenkin vaikka nyt niinku, mitä sanotaan, että se on instrumentti ja muut, mutta niinku, kyllä se ainakin mulla on, että kun sä menet lavalle, niin kyllähän sinulla pitää olla sellainen fiilis, että niinku, tiedätkö, metsi on niinku äijä ja tää kitara on nyt sitten kädenjatke ja välillä se on munanjatke ja mikä jatke, mutta silleen, että sen kanssa on niinku silleen yhtä, että kyllähän se nyt on vähän, kun sä sitä ja tiedätkö, tässä lanteella, niin et täällä ei missään nimessä, ihan kauhea, ihan downeri. Kun se on tossa silleen, resonoi tossa vatsan ja kulkusten kohdalla, niin tuntuukin hyvältä, ehkä näyttääkin. Mä oon Euge Valovirta ja tää on mun kitara. Tää on ESP Eclipse Euge Signature malli. Mun eka itse asiassa mä en hankkinut sitä, vaan hyvä ystäväni Sevi Siljola lainas mulle Gibsonin 89-mallisen Tobacco Burstin, joka mulla on muuten vieläkin lainassa. Me puhutaan siis nyt vuodesta 90 tai 91. Ja se oli pitkään mulla silleen, että mä lainasin sitä aina keikoille. Kun mulla oli joku halpi Strato, mulla ei ollut varaa ostaa. Mä lainasin aina sitä, ja jossain vaiheessa Sevi sanoi, että jos sä vaikka pidät sitä, että kun hän ei siitä niin paljon, että hän oli enemmän niin kuin Straton miehiä. Niin sitten se vähän niin kuin jäi mulle. Ja sitten jossain vaiheessa mä sit hommasin siihen rinnalle niin Epiphonein Les Pauleen ja sitten jossain vaiheessa alkoi yhteistyö musamaailman kanssa, milloin tuli sitten Tokait kuvaan ja sitten 2004 mä sain sen ESPn diilin musamaailman Kaitsun kautta. Muistaakseni, mulla ei nyt niitä ole tässä, mä en muista sarjanumerosta, muistaakseni se missä on se niin sanottu Rebel Flag, niin se oli muistaakseni eka. Mutta tää tuli tää God's Blake pääkallologokitara hyvin sen jälkeen. Sehän on siis musta kitara, mutta tää logo on siis orkesterini, mikä meillä oli silloin God's Blakein logo. Ja musamaailmassa ne teippas sen siihen. Ja tästä logostahan on nyt tästä tullut ehkä monille se, ketkä ei silloin God's me oltiin oikeastaan vaan niinku Suomessa silleen, niin monelle siitä on niinku tullut. Mulla on se tatuoituna tänne ja se näyttää tosi hyvältä. Sitten oli niinku tullut se juttu ja kun tää erottaa tavallaan silleen, että sit heti tietää, että toi on ton ja Dimebagilla on ne salamat. Ja mä dikkaan tästä, koska God's Blake oli mun niinku ensimmäinen bändi, kenen kanssa mä sain levytyssopimuksen ja päästiin ulkomaallekin kiertää ja sellainen niin kuin oma lapsi niin sanotusti. Se on periaatteessa tää kitara, kun se muusta, niin se on niin kuin pikkasen viilattu siitä Tokaista. Et siinä Tokaissa oli muun muassa niin kuin mahonkin kaula, mutta mä tykkään tästä Vaahtera-fiiliksestä vähän enemmän ja kun tää on kovempaa puuta, niin kun rundaa maailmalla ja reissaa, niin tää ei ole niin herkkä niin kuin ilman kosteuden kautta kuivuuden vaihtelulle. Eli tää pitää niin sanotusti kutinsa, ainakin mun kokemuksen mukaan, snadisti paremmin kuin mahonkikaula. Mä en oikeastaan tiedä, miksi mä oon sit jotenkin aina tällä vaan enemmän soittanut. Mulla on yleensä ne eri vireet, kun Sunningissa meillä oli tietty vire ja tää kitara oli siinä vireessä, niin kuin normaali D-ssä. Ja olisiko se musta sitten ollut vaikka S tai jossain muussa ja sitten tää jäi. Ja sitten kun Saira
Saira perustettiin, kun tää on siis D, C-ssä kori, eli 2 sävelaskelta alemmas ja sitten drop, nyt tää on itse asiassa dropissa, koska keikka alkaa droppi-biisillä. Niin sit tää vaan valikoutui jotenkin, että okei, mä vedän ton kitaran C, koska kielet on myös paksummat tässä kuin vaikka esvireisessä kitarassa. Niin sit se vaan niinku siitä jäi. Ja tässä oli myös sellainen, nyt kun mä tässä puhun, niin mä muistan asioita, koska se musta soundas aluksi paremmalta. Se soi akustisesti rikkaammin ja tää oli vähän niinku semmonen, siis soundas tosi hyvältä, mutta se ei ollut ihan niin kovaa soinut. Sitten mä ajattelin, että mä vaan rundaan täällä ja niinku skulaan ja vien tätä joka paikkaan, niin parin vuoden jälkeen niin tää alkoi aukea, niinku tää sointi. Ja niinku viini paranee ikääntyessä vanhetessaan. Näin olen kuullut kerrottavan. Mä oon ollut niin kauan raittina, että mä en enää edes muista, miltä se alkoholi maistuu ja hyvä niin. Mutta se oli myös yksi syy. Että mä halusin vaan niinku skulaa tällä, että kun monta kertaa ne kun ne saa happea ja muuta, mutta nyt tää soundaa tää ja se musta on soinniltaan ja tatsiltaan ja kaikki muutenkin niin käytännössä identtiset. Toki aina kun ne on käsin tehtyä, niin on aina pieniä, mutta hyvin lähellä toisiaan. Oikein ainoa ero oikeastaan, se toinen on niin värit on flipattu. Idea flipata nämä värit. Varmaan se oli, että olisikohan mä sit pelleili jollain, että hei, toihan voisi näyttää itse asiassa tosi makealta, vai oliko mä musamaailmassa jotenkin, että mä halusin toisen, mitä joskin, ensin mä muistan, oliko siinä vaan, että flipataan ne värit, että sehän on cool, että mulla ei ole yhtään valkoista kitaraa, ja koska tämähän on nykyään mennyt jo ehkä vähän tuollaiseen, niin kuin Olympic Whiteiksi, vai miskä sitä sanotaan, tää oli siis täysin niin kuin lumivalkoinen, mutta ajan patina keikat ulkosalla valoissa, niin tää on alkanut mun mielestä näyttämään jopa ikääntyessään uutta paremmalta. Varmaan silleen pitkänäin tulos, että mä olin kuitenkin, kun mä tän tilasin näillä spekseillä, niin soittanut jo 2000, aika siis vuosia, toistakymmentä vuotta pitkään. Mä niin kuin tiesin, mitä mä haluan. Ei se ollut, se oli ihan niin kuin, että tuhti C-kaula, noi puut, jumbonauhat, noi mikit, 12 tuuman radius. Se kesti varmaan sen verran, kun ne kesti kirjoittaa ylös. Ei mulla ollut. Se oli selvä peli heti alusta. Tää on hyvin perinteinen niin kuin Les Paul customit on, eli Mahonkin body. Täältä jossain näkyy ehkä vähän, kun täältä on paloi vähän lähtenyt, niin Mahonkin sitten vaahtera kannella. Vaahtera kaula, mikä on niin kuin, tää ei ole täysin, tää on niin kuin satiini. Mutta kun mä oon niin paljon soittanut, niin tässä ei käytännössä ole enää yhtään mitään. Et se on niin kuin tuntuu kuin lätkästagalta. Ja Ebenpuu otelauta. Mä oon digannut siitä fiiliksestä. Siitä se on aika sellainen niin kuin pureva. Ja se näyttää hyvältä. Jumbonauhat. Nämä on ihan normaali jumbonauhat. Kun mä oon uudelleen nauhoittanut. Tää itse asiassa just tuli nauhahionnasta musamaailmasta. Seuraavan kerran, kun se on edessä, niin voidaan olla, että joutuu vaihtamaan nauhat. Mä oon nyt laittanut rosterinauhat, eli englanniksi stainless steel. Ja mä oon niistä tykännyt tosi paljon, koska ne ei käytännössä sit kulu. Ja niistä tulee ehkä vielä vähän enemmän napsuu. Mutta nämä on ihan normaalit jumbonauhat. Sitten tässä on nämä lukkovirittimet. Gotohit, mitkä on hyvin kätevät, pitää vireen paremmin. AMG 81, 85 mikit. Mitä mä oon silloin ihan ekaan kitaraan musamaailmassa, olisiko ollut mun joku Epiphone. Menin sinne, muistan, että kun nämä mikit on jotenkin, että kun ne ei oikein, että täältä soundaa ja sitten se on vähän täältä ja vähän äänekkäät ja musamaailmassa taisi sanoa, että tämmönen kuin EMG 81 ja 85, että ne on semmoiset aktiivimikit. Ai jaa, en tainnut mitään, kun ei sillä ole internettiä, mutta sitten kun ne sanoo, että Jack Wilde käyttää näitä, ai jaa, selvä, kaupat. Et jos se on hyvä herra Wyldelle, niin on se varmaan ihan hyvä nuorelle Valviran pojallekin. Jotenka, ja niin kuin sanonta kuuluu, että jos ei se ole rikki, niin älä lähde korjailemaan. Et näillä on menty.
Herra Jumala, mitä siitä tulee? Yli 30 vuotta. Oliko? Ei siinä niinku oikeastaan muuta. Tää on ehkä sellainen spesiaali, miksi mä laitan kielet näin päin. Varmaan osaksi oli Zakk Wylde, mutta itelle mulle ainakin nykyään, joskus nuorempana se oli ehkä se syy, kun sekin veti. Mutta mä tykkään, miten käsi lepää tässä kivasti. Ja sitten mä pystyn laittaa tämän tallapalan ihan tähän padyin kiinni. Ja sitten, että tää kulma ei ole niin jyrkkä. Jos tää on täällä kiinni, se on tosi jyrkkä se kulma. Jos se haluaa loivasta, te joutuu nostaa. Tää on varmaan ihan puhdas taikauskoa, mutta mä uskon, kun tää on kiinni tässä padissa, niin se resonoi paremmin. Kun se on ihan niin syvällä tuolla, kun menee ja kielet näin päin. Ja mä tykkään tästä ja sit sillä pystyy tekemään tämän. Ja dikkaan tosta, koska sit demppaa, niin ottaa vähän taaksepäin, niin se demppaa vähemmän vähän eteenpäin, niin eteenpäin enemmän, taaksepäin vähemmän. Ja nyt se käsi ei niin kuin, joskus mä oon soittanut muiden kitaroilla, mitkä on. Ja kerran itse meidän skittoteknikko laittoi vahingossa mulle nämä kielet. Siitä on itse asiassa kuviikin. Huomasin silleen sit keikalla, että miten mun käsi luiskahtaa tonne. Niin se oli laittanut ne kitarat silleen oikein. Kielet oikein, eikä väärinpäin. Sitten annoin palautetta. Ihan hyvä, mutta seuraavalla kerralla silleen väärin. Mutta ei tässä muuten mitään. Niin ja tää. Monet on tästä kysynyt. Tää siis, ne tietää varsinkin studiossa, jos on säröä, niin jos kitara resonoi, niin sieltä tulee tosi korkeita. Tää on siis mitä laitetaan ikkunatiivisteisiin. Mulla oli tässä kaikennäköisiä superloneja, mutta ne aina putos. Tää on liimattu. Ikkunat meni K-rautaan ja kaverille, että pitäisi saada ikkunatiivistä. No se kysyi, että minkäs kokoiset ikkunat ja paljon sulla on se väli ja miten tiivistä. No kun mä ei tuu silleen ikkunoihin. Sitten tulee, että no missä, soitat se kitaraa? En. Mä sanoin, että no sit mä en edes ala. Mutta jos sä vaan näytät, että mä kyllä tiedän mitä mä tarviin. Tulee, että okei, kitara on ikkunan tiivistetty. Ja näin on. No siis mulla on ollut suuri ilo ja kunnia niin musamaailman ja Saarikon Kaitsu ja Riihijärven Roopen kanssa nyt viime aikana. Itse asiassa just Roopen kanssa istuttiin pari viikkoa sitten, tilattiin uusi. Se on vähän erilainen, mutta siitä joskus myöhemmin. Käytännössä menee niin, että on istunut Kaitsun tai Roopen kanssa alas. Niillä on dokumentit ja muut ja sitten käyty ne läpi. Ja sitten ne lähettää sen ESPn custom shopiin Japaniin. Ja sitten sieltä tulee piirustukset takas. Että onko tämä oikeassa paikassa ja onko noin. Ja sitten katsotaan ne. Ja sitten jos täytyy muuttaa, just onko nimmari oikein. Ja sitten jos on pientä viilausta, niin sitten muutetaan, ehdotetaan ja sitten sieltä tulee uusi. Sitten kun se on hyväksytty, niin sitten odotellaan. Et sehän saattaa olla aika pitkä. Et nykyään estyy taitaa olla parikin vuotta se aika. Mulla meni näihin ehkä olisiko mennyt puolisen vuotta silloin, kun nämä on tilattu. Espikin on kuitenkin kasvanut, mutta se custom shop on edelleen yhtä pieni. Mikä on tavallaan hyvä, että siellä on ilmeisesti ne samat niin kuin huippujätkät duunaa ja ne on niin kuin pitänyt sen laadun korkean. Sellainen se käytännössä on. Ja sitten se tulee, niin kuin tämänkin kanssa, niin kuin mä sulle kerroinkin, että tuli soittaa, että ne sun kitarat on täällä. Että mä olin, että mitä niin kitarat? Yksihän mulla pitää tuu tänne, no sitten sieltä tuli 2, toinen oli vaan musta. Niiden piti tehdä valkoinen, mutta ne teki vahingossa mustaa, niin sitten mä saan ne molemmat. Kyllä tää käy. Yeah, because the adrenaline. I think it's also just the pathways. What? It's just the pathways to the body.